Näin Vuorinen antanut luvan ja lähdetäänkö suoraan laukausta hakemaan. Hyvän näköinen laukaus tulee siitä muurin yli kiertäen ja tippuu kohti alakulmaa, mutta ottaa vierestä sitten Boostrom jatka. Anteeksi, pitkällä jatka boksiin, mutta sen jälleen MP-puolustus selvittää. Nyt tekee hyvin töitä sitten MP-puolustus ja se avaa vastahyökkäyksen paikkana. Huovila painaa sinne vasenta kaistaa. Onneksi boksissa hakee oikean jalan laukausta takakulmaa kohden, mutta voima jää uupumaan tästä Huovilan laukauksesta. Näin lupa annettu. Kolliin tämä vapaapotkun antaa sisäänpäin kiertää. Hyvin tulee siihen. Siivosen päähän jatkotilanne. Mutta laukaus reippaasti ohi. Sairinen. Hyvä avaus nyt Sairiselta. Ja nyt avaa hyvin MP-peliä. Lewis etenee boksia kohden, lähtee ampumaan, mutta tämäkin laukaus päin. Collin jälleen antamaan, nyt pelataan ovelasti lyhyellä. Musatsi pääsee ampumaan Honkahallilalta, hyvä reaktio, torjunta. Nyt oli Ovela kuvio, hyvä liike sinne Musatsilta. Uudestaan Siivoselle, Hyppönen antaa painettaan. Siivonen avaa sinne Umar Balamuhamedille, joka lähtee haastamaan. Saa pelattua pallon riskille. Riski! Nyt olisi jälleen vasemmalla kaistalla tilaa. Riski ajaa itse sisään, lähtee ampumaan, mutta laukaus suuntautuu päin Aleksi Honkahallilla. Boströmää nyt, anteeksi, pitkällä ja nyt pitkällältä huono kosketus ja se avaisi MP:lle hyvän vastahyökkäyksen. Hyppönen tarjoilee siihen enää Huovilalle. Huovila ampuu, yläristikko pamahtaa. Nyt tää lahjoittaa Teps kyllä huippupaikaan MP:lle, mutta sitä ei mikkeliläiset onnistu hyödyntämään. Selkeästi korkeammalta nyt tää lähtee seisovissa tilanteissa. MP ensimmäisellä jaksolla vetäytyi syvään kuoreensa, nyt toisella jaksolla nostanut prässiä, se on kyllä aiheuttanut Tepsille harmaita hiuksia. Nyt tulee jälleen MP. Huovila koko boksin läpi ja laukaus etukulmaa kohden. Niemelä kumminkin hoitaa tämän. Siivonen ristipallo sinne kohti Muhammedia. Nyt Muhammed ottaa hyvin haltuun. Saako jalkansa vapaaksi? Lähtee ampumaan, mutta laukaus karkaa taivaan tuulin. Mutta oli hieno haltuunotto ja ohitus nyt Umar Balamuhamedilta. Siinä jää nyt Virramäki selvästi kakkoseksi. Jälleen kulmapotku turkulaisille siihen etualueelle. Se tulee ihan hyvin. Kakkospallo jää elämään. Ensimmäisenä siihen on Lewis. Soiniemi. Pitkällä toimitus taka-alueelle. Siellä on ensimmäisenä turkulaisista Ulmanen, mutta Ulmasen puskupäin. Pidemmällä mennään, MP ottaa pakana ja kasaan tänne oikealle, Kilpeläinen ja Siivonen jälleen vahvasti ensimmäiseen palloon ja kakkospallonkin röyhii Siivonen itselleen. Sen jälkeen tulee Heinosen viikate ja se on miehenä toinen varoitus ja sitä kautta ulos Sajo. Voi, se oli nyt kyllä hölmö rike Heinoselta, vähän ehkä väsyneen miehen rike. Boström, Hegström näyttelee siellä oikealla, että tänne päin. Hyvin pienellä seinäpelillä pitkällä ampuu tolppaan. Tolppa pelastaa sitten vuorostaan sinipaidat takaiskulta. Hienosti rakenneltu hyökkäys TPS:ltä maltilla. Maltilla saha. Siihen etualueelle pallo jää pelattavaksi. Hegström lähteekö ampumaan? Ampuu, mutta tämäkin reippaasti yli MP-maalin. Nyt laukauksessa kyllä oli voimaa takana, mutta Siivonen näyttelee Ulmanen, että tänne näin. Siivosen keskitys, se jää vajaaksi. Akime Sairinen jälleen, ties monesko katko. Ja näin viheltää Juuso Vuorinen tämän kamppailun päättyneeksi. Lukemat Mikkelissä 0-0.